UOG posketta, vuodesta 08 alas kolmatta raidetta. Aina satala siis pala oikeeta ainetta saa miehen taiteilemaan. Ei saa tappelu aika vaikka hakis, vaikka asenne on kamala. Mut sielu on palava, dope on tavara, kun biitti on kajavaa. Posse hajalla kuuntelee, kun mennään ihan tilois niinku oltais muun TV yhä. Niin se sama biisi, joka levy vähintään yksi, jonka aiheena weedi. Ai riitin on kiitti, siis poistuu, eten nyt taki taaroja räpätessä roiskuu. Sakin kahjoja mahtuu sen verran, et kansi mieti mitä sano, koska ne ei kuuntele kerran. Saman verran löytyy tyylein kun jäpii kolme kertaa päin pläsi. Taiteella taiteilemas taas, vaiheilemas, rimit valmiina taaskaa. Mitä siitä ei täs paikalla oltas, jos selusta ei ois pitänyt kolmas hauda. Raiteella taiteilemas taas, vaikeilemas, ku ei hatsia saakaa. Mitä siitä ei täs paikalla oltas, jos selusta ei ois pitänyt kolmas. Räppi räpistä, pakko paso äkästä, pakko meno hätästä siis. Joutuu Hermannis kävästä taas, räpi purkii, vaikka väkisi, eli vaikka lennosta. Jo näin mä sen näkisin turena uunista ulos niinku pannari. Päälle illan laittasi, lopuksit kermalla vaadottaisi. Hymy huulil, upeta ja mahtava, pelipaikon kaata on tatseenkoa. Käytöjointeja ja keskiketterää, olo alkaa olla niinku kävelis vetten pää näin. Siitä tehdään yöletkeenpää, kun lopputulosta ei ajatella hetkeäkään. Hetkessä menossa, kerronnas jotain spontaani. Jäävätkin nykyttää päätä tahdissa sohvan, siis se on räppiä. Mutta me tehdään siitä nättiä, koko kansan pellei turha sättiä. Vieron tiellä kilistettä rappio taiteilles. Raiteella taiteilemas taas, vaiheilemas, riimit valmiina taaskaa. Mitä siitä ei täs paikalla oltas, jos selusta ei ois pitänyt kolmas houda. Raiteella taiteilemas taas, vaikeilemas, ku ei hapsia saakaan. Mitä siitä ei täs paikalla oltas, jos selusta ei ois pitänyt kolmas.